No niin, morjesta vaan kaikille. Lähdetään tosissaan pelailemaan vähän huttia. Ei ole pahemmin tullut pelivideoita värkkäiltä, niin nyt sitten ajattelin, kun on tämmönen aika hyvä sauma ottaa toi ykkösdivarin mestaruus. Meillä on siis yksi peli jäljellä. Ja niin, aika vaihtelevia pelejä on tullut, että et noin 7 matsia, minkä tuossa on voittanut, niin sanotaan, että aika helpostikin ollaan voitettu, mutta sitten taas kun ollaan saatu turpaa, niin sitten ollaan saatu ja huolella, että siellä on tullut niinku ihan äärettömän kovia pelimiehiä ja tosissaan, jos nyt sattuu tuo yhtäläinen vittu yhteys olemaan kohtalainen tai heikko, niin me ei missään nimessä lähdetä pelaamaan, koska niitä lakipelejä on tullut pelattua aivan liikaa ja tästä eteenpäin mä en lähde ketään vastaan, vaikka mä tietäisin, että mä voittaisin jonkun vastustajan, jos on pelannut vaikka aikaisemmin, niin en lähde, en yksinkertaisesti, vaan se on ihan älytöntä se hirveässä lagissa pelaaminen. Ja tässä tuli yksi päivä, kun olin menossa pelaamaan, niin tuli Mr. Nipsuli vastaan, mutta sitten yksi, kaksi, no mulla näytti heikkoa ja kohtalaista se yhteys, mutta sitten just ennen kuin kiekko tipahti, niin Nipsuli sitten pakitti siitä, että silläkin näytti heikkoa tai kohtalaista se yhteys, niin siinä hetken aikaa rupateltiin sitten, mutta jos olisi Nipsuli tullut vastaan, niin tämä dirre olisi, se olisi vaan niin kuin alkanut alusta, koska Mr. Nipsulilta oltaisiin saatu niin läskiin, että olisi oikeasti viimeisetkin hiukset lähtenyt päästä. On se sen verran kova pelimies, joskus 17, kun pelattiin, niin ei siinä voinut kuin ihmetellä vaan, että jaaha, taas tuli maali. Maali, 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 maali. Nipsuli on. Varokaa, jos tulee Mr. Nipsuli vastaan dirressä tai kompissa, niin se on selkäsauna luvassa. Mutta ei lätistä sen enempää, nähdään sitten kun ollaan matsissa. No niin, täällä ollaan ja nyt on semmonen aikamoinen jännitys kyllä tässä. Ei pitkään aikaan tullut kuvattua pelivideoa, niin siinä on omanlainen haaste sitten, kun joutuu puhumaan ja tällä tavalla pitäisi vielä keskittyä ja tärkeä matsi, että ensimmäinen kierros tätä ykkösdivaria olisi menossa, niin olisihan se mukava voittaa ensimmäisellä kerralla, mutta niin, saa nähdä. Nyt on joku suomalainen vastassa ja käytännössä joka kerta, kun on tullut näitä suomalaisia vastaan, niin mulla on aina ihan hillittömiä vaikeuksia jostain kumman syystä suomalaisia vastaan. Mutta sitten kun on näitä ulkomaalaisia tullut, ne on ollut vähän helpompia pelejä sitten. En tiedä, onko suomalaiset sitten niin pirun kovia pelaamaan vai mikä siinä on. En tiedä. Älä nyt tässä tämmeri huida mitään jäähyä siitä. Niitä ei kyllä kärsi ottaa. Sen tietää mitä tapahtuu. No niin, siitä stämmeri snaippaa nyt ja ei mene, ei, siinä oli hemmeti hyvä. Ai. Nyt tuli kyllä kunnon aivopierro, en mä tiedä miksi mä edes poketin tossa tilanteessa. Voi. Ja siellä näytti kaverillakin Jaageria vilahtavan, en tiedä sitten onko toi. No. Flashback-jaageri vai mikä on, mutta nyt on meidän jaageri menossa siinä ja nyt iske pappa. Sinne Niedermayerille kaveri heittäytyy. Yritin syöttää viivaan. Meni aika lailla pipariksi se ja kaveri hyökkää sieltä. Nyt on jaageri. Oi, mikä veto. Tuo on kyllä aina jotenkin kauhean pelottava tunne, kun kaveri pääsee jaagerilla vetämään, koska jaageri on pirun kova tässä pelissä ja nyt pitäisi yrittää pelata semmoista aika niinku kurinalaista. Älä nyt Brodeuri, herran jumala, kun se pomputtaa siellä. Ei tässä matsissa, ei, kiitos, please. Siitä stämmerille jättö ja snaippia, se on siellä, 1-0.
Vähän helpottaa. Aina kun pääsee ensimmäisen maalin räpsäsemään. Toivottavasti tämä matsi nyt menisi tästä hyvin ja ei sählättäisi. Äskeisen pelin, minkä kävin tuossa lämmittelyn vuoksi pelaamassa, niin voitettiin suvereenisti 10-0, vaikka siinä oli kaverillakin niin kuin hemmetin hyvää joukkue ja näin, mutta eipä se aina sitä sano. Eihän se aina sitä sano, joo. Tokihan nämä pelaajatkin tässä nyt tietenkin vaikuttaa. Vaikuttaa kyllä jonkun verran, mutta hyväkään joukkue ei takaa sitä, että se voitto tulee sata varmasti. Ei todellakaan. Itsehän tässä nämä maalit kuitenkin täytyy tehdä. Sieltä lähtee terävä kuti, mutta kun ei vaan mene. Syötetään sinne viivaan, nyt ei kätisyydet passaa millään. Siitä sinne Crosbylle ja ei. Jees, Box ensimmäistä kertaa päästää ylivoimalla ja tästä kun pamautettaisiin nyt 2-0, niin olisi se kyllä makiaa. Ja sinne vaan nyt tuli väärälle äijälle syöttö ja siinä jäi Gonsaari nyt jotain miettimään, en tiedä eilistä päivääkö muisteli. No niin, nyt olisi ykköskenttä jäällä ja tästä näin Jaageri ottaa työntöaloitus voittaa sinne Ovechkinille ja Ovechkini laittaa, kyllä. On sillä hirveä pommi tuolla Ovechkinilla, huhhuh. Päästiin 2-0 johtoasemaan, ykköskenttä värkkää sen maali, mutta tokihan tämä peli nyt ei vielä ole ohi. Siitä Keini laittaa ja kolmio tuuletuksella pistetään menemään 3-0. Maalejahan me nyt ei jäädä tietenkään katsomaan, koska halutaan nyt kumminkin olla reiluja. Mua ainakin itteeni ärsyttää, jos pitää joka ikinen hidastus ja maali katsoa. Ymmärrän toki, jos tulee kaunis maali, niin että se katsotaan hidastuksena, mutta ei jokaista maalia. Sitten, mites me nyt lähettäis, siellä olisi Davissi tuolla. Ai, ei tuu syöttö perille ja pitkäksi livahtaa. Ja nyt ollaan näitä aloituksiakin ihmeen paljon saatu. Mä oon todella huono normaalisti aloittamaan tässä. Mä häviän kyllä aika paljon noita aloituksia. Nyt sieltä Keini pujahda ja siitäkö snaipataan ja sinne menee. Se on 4-0. 4-0, 4-0. Mähän olisin tämän ykkösdivarin mestaruuden jo voittanut. Mä kävin tuossa eilen matsin pelaamassa, voitin sen 12-0, mutta kun tää hutti bukas niin paljon, että se ei sitten rekisteröinyt sitä mun voittoa. Se jäi siinä viimeisessä erässä jotenkin jumittamaan. Siinä oli muutama sekka enää aikaa. Mä jouduin sitten uudestaan käynnistämään koko NHL, niin en saanut pisteitä, enkä kolikoita, eikä sitä merkattu. Mutta että näin. Ensimmäisen erän statsit. Meillä 7 laukausta, 4 maalia, kaverilla 4 vetoa. Hyökkäysalueaikaa meillä on aika reippaasti enemmän. Syöttöprosentti on huonompi totta kai, koska se on aina kaikkia vastaan. Aloitusvoitot 10-1. Ja sillä kaverillakin on Ovechkini tossa. En huomannut ollenkaan sitä. Ja aloitus hävittiin nyt sitten heti. Ja sieltä nyt McDavid syötä sinne papalle. Ei tuu syöttö läpi. Sinne maalin kulmalle Ovechkinille ja Ovechkini laittaa tylysti. Toi Ovechkini kyllä ihan älytön kortti. Sillä ei tarvi kuin sinne päin sipasta silmät kiinni, niin se on maalissa. Sitten Davis siitä, ja laittaisiko Davis? Ei laita, Brodeuri ottaa sen. Helposti syötetään sinne viivaan, ja kätisyydet on taas aivan kuralla, mutta oho! Kylläpä oli melkoinen hehtaaripyssy siinä. Sitten sinne Stammerille. Ei tule maalia siitä.
sitten kierretään sieltä maalin takaa. Siellä on Tavesillä tyhjä paikka ja siellä lepää. Sitten sieltä sinne Ovechkinille ja spurttaa Allu nyt siitä. Siitä kokeillaan jo vanhan aikasta. Ja huomennahan tosissaan Ovechkin saa jälleen kerran kortin. Tai ainakin se johtaa tällä hetkellä sitä äänestystä tuolla Twitterissä. Ja uskoisin, että kaikki Hutin pelaajat myöskin äänestää Ovechkinia sen verran paljon, että joulukortti pamahtaa sitten Ovechkinista. Siellä olisi nyt paikkaa. Ei tuu syöttö perille. Sieltä syötetään Wheelerille ja... Oho, no Wheeleriltä jää nyt kiekko sitten matkasta. Sitä Messieri. Tulisiko se Wheeleri sieltä takaa? Tuleehan se. Sieltä kaveri lähtee laidasta puskemaan. Nyt on hyvännäköinen paikka, mutta en tiedä mitä siinä kävi. Vahingossa syötti tonne laitaan ja sitten lähdetään siitä Stammerillä. Ja haettaisiko me... No. Sepäs oli huono ratkaisu. En oikein tiennyt mitä haen, kun meinasin, että vedän rystyllä. Vedän snaipin. No, sit se meni noin. Siitä nyt bukipakki täyteen vauhtia. No, siellä ei ole ketään. Kiekko ajautuu sinne kulmaan Keinille ja siitä snaipataan ja ei mene. Ja statsit on siinä 16 laukausta. Meillä kaverilla 7 hyökkäysalue aikaa. Meillä on melkein 6 minuuttia enemmän. Syöttöprosentit aika lailla tasan, jäähyt tasan. Aloitusvoitot 13-4. Eipä mitään, lähdetään vetäseen se viimeinen erä ja katsotaan, että mihin vielä kaverista on. Siitä ota Jaageri. Jaager ottaa vuoren varmasti aloituksia. Miettikää, kun tää jätkä nyt nasauttaisi tähän viimeiseen erään 6 maalia ja sitten jatkoajalla. Jatkoajalla vielä ryöstäisi meiltä voiton, niin se olisi kyllä aika moosta. Siitä kokeillaan. Hakatkaa se kiekko sinne. Ei mene. Stämmeri ottaa kiekon, sit syötetään. No, piti sinne maalin kulmalle syöttää, mutta se nyt ei jostain syystä ihan onnistunut. Ja sieltä vaan one-timeri viiva onee ja sieltä uutta putkea melkein menee ja ei saa Stamkosi siitä lapioitua. Kiekko maali ja kaveri lähtee rynnistykseen. Kyllä, kyllä, nyt Brodeuri vähän pomputtelee. Elää nyt viiti. Täytyy sanoa, että näissä kahdessa pelissä, minkä on tänään nyt aamulla pelannut, niin ihan hyvin ollaan näitä maaleja saatu. Tällä hetkellä ollaan 16 maalia tehty ja omiin ei ole mennyt yhtään, niin se on ihan hyvin. Noin, siitä otetaan kolmoskenttä jäälle ja katsotaan, että mitä saadaan kolmosnivaskalla aikaan, vai saadaanko mitään. Sieltä tulee kuitenkin pahan näköinen paikka. Sitten lähdetään Blake Wheelerillä sieltä laidasta. Mutta jälleen. Käytännössä samassa kohdassa jää Wheeleriltä se kiekko. Siitä tulee, ei tulekaan maalia. Kaveri saa jonkun ihme vaihteen päälle, kun hyviä paikkoja pukkaa. Tuon tuosta tullaan siitä Burella ja vedetään vaan sinne päin ja ei ihan jäänyt kiekko lapaa siinä. Ammotti jo tyhjä maali. Kaveri tulee Ovechkinilla sieltä ja nyt on Borkuella vähän kiire ja sitten pomppii taas kiekko. Siinä hyvin yritti kaveri sinne maalin kulmalle hakea syöttöä. Siitä Mark Scheifele nyt vauhtiin ja syötä sinne maalin kulmalle. Kyllä ottaa Brodeuri nyt. Noin, niin siitä meille ensimmäinen jäähy. No, eipä tässä enää hätää ole, vaikka alivoimalle jouduttiin, koska
5,5 minuuttia aikaa ja meillä on 6 maalin johto, niin tää voidaan ottaa ihan löysin rantein tämä loppu. Oho. Heti kun aletaan ottaa löysin ranteen, niin kaveri tekee maali. Ehkä tää täytyy pelata loppuun asti. Ei passaa näköjään alkaa yhtään löysäilemään, se on heti omissa. Mulla on vähän huono tapa, että mä johtoasemassa aika usein alan vähän hölläilee. Sit kaveri yleensä rokottaakin. Siinä on toinen paikka ja... ai ai. Toinen maali. No! Vieläkö tästä peli saadaan? Sieltä Keini. Pistä Keini nyt naula arkkuun. No ei, kun toloppaa. Ai ai ai, että on pahan näköinen paikka ja siitä tulee kolmas maali. Ei herra jumala. No, onneksi meillä oli toi 6 maalia tuossa edessä, muuten tässä olisi aika muoinen kiire tullut sitten. Mutta nyt täytyy kyllä yrittää pelata mahdollisimman skarpisti. Siinä oli hyvä snaippi. Siitä Johnny Hoki. Ei ihan nyt mennyt ajatukset Mark Scheiflin kanssa yhteen, mutta eipä se haittaa. Sitten Scheiflin laidasta. Äh. 20 sekuntia. Vieläkö saataisiin Jaagerilla veivattua tuosta? Snipe! Kyllä. Kyllä vaan, ja peli on ohi. 7,2 sekkaa. Ja siitä vielä McDavidillä. Kyllä nyt menee. Kyllä nyt menee helposti. No, siinä tuli Jaagerille vielä yksi syöttöpiste. Ja näin, peli on ohi. Voitti liigan mestaruuden. Ja on kyllä, täytyy sanoa, tosi mukava fiilis, kun ensimmäisellä kerralla nyt saatiin toi mestaruus sitten plakkariin. 8-2-0. Kyllä vaan. Katsotaan vielä tosta. Statsit meillä 29 laukausta, kaverilla 18. No syöttöprosentti meillä on hieman, ihan snadisti parempi. YV:t 1-2 molemmilla, aloitusvoitot 25-4. Enpä muista, että koska on noin pahasti aloitukset joltain vienyt. Jaageri 1+3, McDavid 1+2 ja Kane 2+0. Näin. No niin, ja nyt kun me saatiin tosissaan se mestaruus sieltä ykkösdivarista, niin. Käydään nyt avaamassa tää Dirre-paketti. Sisältää palkinnon ykkösdivisionan mestaruuden voittamisesta, onnittelut huipulle pääsemisestä. Kiitos, toivottavasti palkinto on myös sen mukainen. Yksi kultakeräilykorttihan täältä tulee aivan varmasti, joten se on ihan mukavaa. Jaa, tulee tämmönen pelipaita sitten EA Sportsin. Ei kyllä todellakaan ole mikään kovinkaan kaunis. Siinä on se kultakeräilykortti.
Del Zotto oli se meidän pelaaja. Voi, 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 voi. No. Eipä siinä. Jotenkin mä olin siinä uskossa, että tota niin, niin täältä tulee myös noita, tai siis pelkästään noita harvinaisia kultapelaajia, mutta ei näköjään. No, se kultakeräilykortti on ihan hyvä. Eiköhän tämä jakso ollut tässä ja kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas. Morjens.